Moi! Tänään mä kuvaan sen lahjavideon MSP:ssä. Ja se oli kun mä kuvaan nyt puhelimella, mut nyt on vähän pakko, koska mun tietokone on yhdessä toisessa kädessä, niin mut kuitenkin tää on helpompaa mulle. Muutenkin. Mulla on siis 12 lahjaa, vaikka piti olla 15, mutta kuitenkin. Onneksi saa siirrettyä. Siirretään se vaikka tonne nyt MSP Boots. Noin. Sitten vaan aukaisemaan. Joo. Ja mä näytän kaikki tyypit, jotka on antanut lahjoja. Kawaii 8 sulkusulku. Toi on hieno. Vaatteisiin. Kyllä. Kaikki mitkä mä saan, niin mä laitan päälle. Se oli tommonen musta. Mitä hele? Tykkään Kawaii-väristä J, niitä on 6 levelillä. Tossa oli se. Puhelimella on kyllä rasittava pelata. Sitten Roka 1. Hami. Kyllä. Tää on kaunis päivä. Mun sopivasti onnellinen. Tää on toi. Mä unohdin jo. Tää on mun ja mun pikkusarkun yhteinen käyttäjä. Ei 001. Mitä vitsiä? Et oo tosissas. Sitten näytetään. Eihän edes tullut mun päälle. Moi. No moi. Sekin on 6 levelillä. Kyllä. Ei kun niin, mä laitan ne jo mun päälle. No niin, nyt ne tuli. Boy 1, 2, 3, jii. Nää on nää söpöt kengät. Mä en tiedä tuliks ne koskaan. Katsotaan. Kyllä ne tuli. Tässä. Sitten XX Girl XX2. Siltä on 4 lahjaa. Okei. Mä näytän tästä sen. Tässä on. Moi! Tää taitaa olla mun kaveri, koska joo, ystävyys. Mitä? Ui! Ihana! Sitten on jep.
Ei kun täältä oli 5 lahjaa. Se oli pinkki. Nää on mulla jo. No, toisetkin. Eikö nekin on pinkit? Hiukset. Nekin oli pinkit. Sitten sydän LPS. Tästäkin tuli tommonen. Minkä värinen? No, sitä ei nyt näe. Michael käy katsomassa mun LPS-kanava. Nimi on LPS Ronja Aave. Tää on mun käyttäjä. Toi on mun kanava kans. Sitten XX Girl XX2 taas. Sen mä näytin ja... Oh my god! Tää oli mun toikalla. Sitten oli jo sydän LPS, niin mun käyttäjä. Nääkin oli mun toiksulla. Kaikki oli mun toiksulla. Ja tää nyt varsinkin on, koska se on tulivara. Nääkin oli mun toikalla. Minkä värisinä nää oli? Hei. No niin. Ne oli vaaleina. Ai niin, jos on tulivara, pitää näyttää. Se on 8 levelillä. Joo. Saanko yhden erka, please? Sillä on siksi noi vaatteet, koska mä oon antanut tälle käyttäjälle kaikki sen hienoimmat vaatteet, niin. Milloin editointi laita tubeen? Mä en siis oikeasti tunne tätä, mutta tää on kiva tyyppi. Boy 123J. Tää on kiva tyyppi. Missä mun... Oikeesti. No ihan sama. Mitä on vieressäsi? Kuvaan.
Katsotaan nyt sitten nämä. Etin sitä oikeeta. No vouva. Ei kiinnosta. Kun oot juonut Monsteri 50 purkkiä. Kuvaan lahjavili, näytän kaikki, jotka oli jättänyt lahjan. Wifi. Ja mä luultavasti lopetan tän videon. Mä en tiedä, miksi mä laitoin tohon väliin. Okei, pian mun on pakko lopettaa siis, tietysti. Nyt mä lopetan. Noin. Ensin mä katson tämän. Noin. Ja nyt mä lopetan. Moikka! Joo, eli mulle tuli justiin viesti, että olisin just antanut lahjan. Mä laitoin, että voin vielä kuvaa pätkän niin. Koska, niin. Tietysti mä nyt lahjat otan vastaan. Hehe. Mä en tiedä miksi mä oon tuolla chat-huoneessa, mutta voitaisin mennä pois. Jos toi antaa lahjan. Okei, saatu. Älä nyt jumita. Saanko just lahjan? Ottakaa hetki. No niin, nyt mä sain tän taas. Okei, täällä on. En mä nyt tuota. Ja näytän sen. 3 tuntia! Se on kyllä pikemminkin minuutti kasvilvelille, mutta Jonna Malli 100. Sitten avataan lahja. Toi on söpöpaita. Noin. Sitten. Hetkinen. Mikä tää on? Voi kirjoittaa sille viestin. Noin. No niin, nyt mä lopetan. Ja nyt moikka!